Älä vitus. Joo, sanokaa, että se alkaa toimia. Mitä vittu? Harvoin olisi kauan jaksaa pyöriä. Jos se menee... Älä nyt sitä näyttää aivoksi. Älä nyt. Hei! Jotain! Luota reille, että tulee korjata masina. Hetkellä masinalle. Mitä vittua? Nyt se on kiinni jo, mitä vittu? Siika. Nyt se pitää kiissäämään se koneen vittu. Ja vieläkin pyörä. Jos on kentällä, ei voi. Mitä vittu, kun oot minuutit pyörinyt? Haluatko lagaa? Pelikone alkoi lagaa. Ei. Voitko poistua sitä paljon? Ah. Siis pois. No Missä? missä lähdet? Pois. Anna sille. Hei, käsit se kone sieltä pois. Miksi se saa? Mulla on terve ja heitä. Ei kyllä. Kauan sä vittu spinnannut ton masina, vai vittu kohti tuli minuun. No mitä? No niin, nyt se... Kaupat siellä. Kato, kato, kato!